Seuraavaksi on Siian käsittely. Tää tarttuu verkkoon tänään. Ja Siian käsittelyssä tarvitaan suomustin, sakset, ilmankin pärjää, ja fileointiveitsi, terävä. Nyt tehdään siis siikafileitä suomustettuja. Ja aloitetaan siitä, että otetaan suomustin ja rapsutellaan kalasta suomut pois. Nää lähtee helposti. Noin. No niin, nyt on siika suomustettu molemmilta puolilta. Mä lisäksi huuhtelin sen, niin saadaan kaikki suomut pois. Tämän jälkeen avataan vatsa, vaikka saksilla. Näin, ja jos siellä olisi mätiä, niin se kannattaisi tietenkin ottaa talteen, mutta tää on nyt kevät siika, niin ei ole mätiä. Ja poistetaan sisälmykset. Täytyy varoa, ettei riko sappirakkoa. Mut jos rikkoo, niin sit huuhtelee kalan. Sisälmykset lähti tässä ja tuossa on sappirakko. Pysyi ehjänä. Ja sitten otetaan fileointiveitsi. Ja toinen mikä on näppärä, niin piikkiä saattaa tarvita. Tehdään viilto tähän niskan viereen. Varovasti tuohon selkärankaan saakka. Sen jälkeen veitsi käännetään lappeilleen ja leikataan. Eli tästä näin. Ja siitä lähtee siika filee osiksi. Putsata vähän lautaa. Tämän jälkeen niin poistetaan evä. Noin. Ja sitten poistetaan vielä kylkiruodot. Eli piikillä kiinni. Ja täältä ruotojen alle tehdään pieni viilto. Ja sitten hyvin varovasti siellä ruotoja alla niin viilletään. Ammattilaiset ottaa tämän yhdellä viilalla ja amatöörit, niin kuin meikäläinen, niin vähän useammalla. Mutta siitä lähtee ohut pala, missä on kylkipiikit. Näin. Nyt me saadaan siikafile, jossa on enää sitten nämä keskilinjaa pitkin menevät piikit jäljellä tai ruodot. Se on valmis. Sitten suolaa ja raavaukseen. Tehdään toinen vielä.